Eli mun toteutus bensa-aseman tehtävästä oli tämä osio 2 hintojen ylläpito, mainostaulutolppa. Ja olen toteuttanut siitä osasta sen, että bensan hinnat tallentuu tekstitiedostoon. Eli mulla on nyt täällä on bensan hinnat, dieselin hinnat ja sitten on vielä erikseen mainostaulun teksti. Ohjelmalla voi ylläpitää tietoja, eli siinä on eri sivu avautuu, jolla ylläpidetään tietoja. Ne kaikki näkyy siinä tolpassa. Voidaan myös muokata sitä mainosta, että tänään vaikka kahvi ja munkki. Ja ohjelmaan joutuu kirjautumaan. Ja mulla on tallennettuna erilliseen tiedostoon kryptattuna tämä oikea PIN, josta se sen tsekkaa. Ja sitten on vielä erillinen salasanan tekstitiedosto, johon syöttämällä tietoja, niin se sitten vertaa sitä tuohon oikea PIN tekstitiedostoon. Eli nyt jos ajan tämän ohjelman, ja olen tosiaan käyttänyt oljenkortenoni AI:tä. Näillä koodaustaidolla oli erittäin haastava tehtävä, vaikka videoita katsoinkin ja toteutin näitä osioita videoiden pohjalta niin pitkälle kuin pystyin. Ja AI:ta tosissaan käytin en siihen, että AI kirjoittaisi koodin minulle, vaan siihen, että AI tarkastaa minun koodini, jos en saanut toimimaan sitä niin kuin halusin. Ja mainittakoon, että myös AI:lle tämä oli haastavaa, että jotakin osiota, jos yritti pyytää tarkastamaan, niin piti oikein keskustella monta kertaa, että en tarkoita tätä, enkä halua tätä, vaan katso koodin tätä kohtaa. Ja mun mielestä sen AI:n käyttö oli myös sinänsä hyödyllistä, että tämä oli aika laaja ja haastava tehtävä, jotenka AI myös tosi hyvin mulle selitti, että miksi on mitenkin ja mikä on missäkin, että katsoisin oikeastaan, että se toimi mun kaverina tai opettajana siihen, mitä minä tein. Enkä tosissaan käyttänyt sitä tarkoitukseen, että tee tämä vain. Lähinnä käytiin AI:ta siihen, että osasin sitten tehdä niin, että kun mä oon kirjoittanut ne tiedot sinne muutosnäkymään, niin että se sitten osasi myös tallentaa ne, kun tämä avataan uudestaan. Ja lisäksi käytin sitä siihen, että osasin, kun ohjelman avaa, niin se osaa sitten avaa minulle 2 ikkunaa yhdellä kertaa. Mikä ei tässä videossa näy, että en ymmärrä miksi kun videoi, niin se ei anna mun siirtää näitä ikkunoita, vaikka siellä ne ikkunat onkin jo auki. Mutta ehkä ei välitetä siitä nyt. Suunnittelussa tämä mainostaulu on nyt tässä, niin yritin ajatella, että se näyttäisi hyvältä, siinä olisi kivat värit ja sekin olisi yksinkertainen tuolla tien päällä pongata. Olisin tietty halunnut tämän tekstin väriä muuttaa, mutta kaiken googlettelunkin perusteella niin sitä ei siinä builderissä vaan pystynyt muuttamaan, eikä me pystynyt edes muuttaa tämän text-area taustakuvaa, silleen vaikka mä sinne laitoinkin, että background color. Tossa mä onnistuin, mutta tossa en, eli varmaan riippuu siitä, että onko se text field vai text area. Ja suunnittelussa muutenkin koitin miettiä sellaista tässä kirjautumissivussa, että tämä olisi selkeä, helppo
Ja että kaikki toiminnallisuus tapahtuu nimenomaan tämän nappulan kautta. Tässä on ohjeistusta, eli nyt syötetään sitten tätä koodia. Ja nyt mä syötin väärän koodin, joten siitä tulee ponnahdusikkuna. Kirjautuminen ei onnistu. Silloin on OK ja se tyhjentää kentän. Ja sitten voi ottaa uuden yrityksen. Ja kun kirjoittaa oikean koodin, silloin aukeaa tämä, millä voi mainostaulua muokata. No nyt antaa siirtää näitä sivuja, paitsi ei anna siirtää näköjään tätä. Tehdään näin. Eli nyt kun mä laitan tänne vaikka 220 ja tonne 225 ja terve. Ja sitten kun painaa tätä nappulaa, niin ne siirtyy sitten tänne. Ja tässäkin mä ajattelin sitä, että vaan yhdellä nappulalla nämä siirretään käytettävyyttä. Eli sä voit vaan muuttaa jotain näistä kohdista, tai sitten sä voit käyttää tätä tyhjennä kentät, ja sä voit muuttaa kaikkia kohtia. Tai tosissaan vaan yhtä kohtaa.